Me ollaan nyt Rantahotelli Valtikassa Valkeakoskella, joka on meidän omistama perheyritys. Aikanaan kun oli energiakriisi, muistan vieläkin, niin se motivaatio oli aika kova löytää uusia ratkaisuja, jolla myös sitä taloutta saadaan korjattua. Ja eka otettiin aurinkokennot katolle, sitten ilmavesilämpöpumppua ja nyt uusimpana Caktoksen energiavarasto. Yhteistyö Caktoksen kanssa oikeastaan alusta asti on sujunut hyvin. Muistan edelleen erittäin asiantunteva kick-off-palaveri, jossa käytiin tämän meidän keissin data läpi, jolla me saatiin tämä kokonaisuus optimoitua nimenomaan meidän tarpeisiin, meidän kulutukseen. Heti kun asennus oli tehty, se reservimarkkina rupesi toimimaan, eli sieltä tulee mulle sitä taloudellista hyötyä, tehopiikit saadaan optimoitua. Ja sitten aikanaan kun päästään pörssisähköön, niin saadaan vielä enemmän tästä kokonaisuudesta irti. Jo kaikista tärkeintähän tässä ratkaisussa, niin kuin mulle kiireiselle yrittäjällä, on se huoltovapaus. Caktos seuraa siellä, että mitä meidän energiavarastolle kuuluu ja järjestelmälle kuuluu, ja he pitää siitä huolta. Siinä on semmoinen Spine-niminen applikaatio, jossa mä näen ja voin seurailla vähän, että mitä energiavarastolle kuuluu. Että se softa tekee sen duunin siellä taustalla, ilman että mun tarvii miettiä, että onko ulkona kylmä, kuuma, mikä pörssisähköhinta on, mikä on kulutus. Se on fiksu systeemi. Me halutaan kyllä jatkossakin olla edelläkävijä näissä energia-asioissa ja Caktoshan on modulaarinen ratkaisu. Meillä ei ole mitään syytä olla lisäämättä sitä energiavarastokapasiteettia tähän kiinteistöön. Minunkin pienen akuston käyttöönotto auttaa siihen, että me saadaan Suomeen lisää uusiutuvaa energiaa.